No niin. Nyt on tuota tää... ruohopeltoon lannoitettu ja pitää vähän tuota ottaa lisää lannoitetta kyytiin ja päässää tonne rypsipellon kimppuun. Rypsipellon kimppuun seuraavaksi ja tuota... Ja kattelin tossa, että se Kubotan, ei se DLC, missä tuli niitä koneita sun muita, vaan sieltä tuli semmonen modipäkki, niin siellähän on kaiken näköistä niinku, vähän niinku epärealistista tavaraa myös siellä, että siellä on niinku aika isoja ruiskuja ja lannoitusjuttuja ja sen sellaista. Mä alkoi kiinnostaa, että jos se tulisi tarjouksia jopa niistä, niin tää lähtis kyllä vaihtoon heti tää Hardin sprayeri. Tässä ei toi tilavuus oo mikään kauhean iso ja minulla ei ole sitä etutankkia, ei oo siinä. Ai niin, minä on ohi teille näyttää yhden jutun. Tai mä etin huomasitteko sitä tosta kuvista, mutta hypätäs tähän. Mie vähän tein landscapingia ja sit mie pystin tällaisen vähän niinku autotallin tai tällaisen, mikä missä mie pystyn säilyttämään meidän pikappia sekä sitten erinäisiä tavaroita, että tää sopii oikein hyvin ja sit mie ostin ton pienen huoltopakin, millä me pystyy sitten huoltamaan noita meidän koneita tässä pihalla. Tässä rakennuksessa ei ollut workshoppia niin sanotusti, mutta semmonen mietin vähän tähän. Ajotietä tonne pikkasen pomppu siinä, ei paha. Se voisi edes muuta siitä. Tätä vähän levensin tätä väylää tänne. Saatiin siitä vähän kivemman näköinen. Semmonen niinku... semmonen... laitetaan sinne valot päälle ja... ehkä meille sille jotain käy. Joo, hypätään tonne... takaisin tonne... jontikan puikkoihin ja otetaan tää rypsipelto nyt sitten käsittelyyn ja otetaan tohon linjaan se. Noin, me vaihdettiin tähän noin ruiskurenkaat, niin ei sitten myöskään tuhota meidän rypsiä tässä ja lähetään vetää ensin nää reunat ja nyt jättäis laitetaan toi renki tekemään loput ja katsotaan, jos me saatais tää tänään illalla ruiskutettua, niin voitais hymillä mieleen sitten siirtyä seuraavaan päivään. Ai vitsi. Nyt oli toi leveys oli ihan jotain muuta. Ei ollutkaan täydellä leveydellä. No nyt. Tuo on hyvä, kun sitä pystyy muuttamaan. Sitten mulla käy joskus se, että mä muista muuttaa sitä takaisin sille täydelle leveydelle, kun mä lähden ruiskuttaa. Nyt tosta jää tommonen pieni käppi tonne, mitä ei ole ruiskutettu ollenkaan. Ehkä mä se saadaan siitä edettyä vielä nätimmin. Mie en tosiaan tiiä siitä, että niinku mun miettinyt aika paljon sitä, että kummalla kielellä mie näitä videoita nyt sit oikeesti teen. Tää on niin paljon helpompaa tää suomen kielellä tekeminen, mut sit jotkut ihmiset niin on
myös ilmeisesti tykännyt niistä mun englanninkielisistäkin. Ainakin niistä on tuonut keskustelua ja tykkäyksiä tuolla Facebookin puolella. Se on vähän vaikea päättää tälleen, että kumpaa sitä tekee. Se tekee, kun se englannin kieli ei ole mulla mikään älyttömän hyvä. Kyllä sillä niinku pärjää ja semmonen, mutta se on hirveän vaikeeta mun mielestä se puhuminen, etenkin yksin puhuminen. Kun on vähän tää suomen kielenkin kanssa se, että sä teet videoita ja puhut yksin ja höpöttelet täällä illalla, kun muut nukkuu tai ne on jossain muualla sitä, jos päivällä joskus tekee. Se on se jotenkin. Ei oo tottunut siihen, niin se tuntuu vähän sellaiselta hullulta. Mut ehkä tästä niinku jotain tulee tästä mun kanavajutuistakin. Jos ei tuu, niin onpahan ainakin yritetty. Ettei se ainakaan sitten jää siitä kiinni, etteikö oltais edes yritetty tehdä näitä videoita. Mitä tosta no, että tänkin mie meinasin sitten, kun tää on tuota puitu tää rypsi, niin ja noin saarekkeet, niin mie kynnän ne silleen, että mä saan tästä tämmönen kokonainen pelto, ettei noin vähän hölmön oloiset tuossa. Tosin niihin Suomessakin näkee sellaisia peltoja, mitkä niinku niissä on tollanii jänniä kaistaleita, että missä ei kasva mitään, tai sit siinä on joku ojantynkä tai joku vastaavaa, niin ne on ihan kivoja, mut mie luulen, et mie kynnen siitä pois. Tullaan tänne pellon päähän ja pysäytetään tuohon, peruutetaan ja päästääks me tää säiliöllä niinku koko rundi. Ois aika hyvä, jos päästäis, niin mietin, että meillä taitaa toi lannoite riittää tähän peltoon ihan hyvin. Siellä on vielä tuota 1,5 tankkii varmaan. Hyvä, ettei 2 tähän, kun tässä on vetosuus kuitenkin vaan 1200 litraa, vai mitä tässä oli. Niin se on. Mut se on vielä katoa muuten siitä, minun pitää näyttää tota kupotan puolella, niin oli ja huomasin, että siellä on tullut nää Fastbailerin nää, mitkä oli silloin Vaikonin ja Kvarnlandin DLCin mukana viime vuonna. Se tuli niinku esimerkiksi tääkin, mikä tää nyt on, kemiallinen lannoite, tai tää ei oo nestemäistä, tää on vaan niinku, tää on 10 000 litran säiliö. Se on vähän epärealistinen noin pieneen. Tää eturuiskusäiliökin on 1000 litraa ja sitten toi ruisku, niin olisiko se ollut 7,5. Niin siinä on niinku 12,500 litraa lannoitetta tai rikkaruohon torjunta-ainetta, niin kerralla raktorin kyytiin, niin se vedät sillä pellon kuin pellon. Ainakin tässä kartassa. Se on jotenkin vähän, ehkä vähän ylimenevä tuo. Mut joo, laitetaan tää kierros voidaan mennä tässä teidän kanssa ja sitten seuraava kierros, kun lähtee, niin pistetään renki menemään ja me voitais nähdä sitten seuraavana aamuna vasta, että missä täällä on tilanne menossa sitten. Ja toivottavasti päästäis kohta jo leikkaamaan tuota ruohoa. Meidän pitäisi ostaa muuten noin mouarit sieltä.
kaupasta jonkun näköiset ja tuota ja päästä sit tuota tekemään noille meidän tuleville lehmille niin vähän sen ravinteita ja tai ruokaa ja sen sellaista, että vähän niinku edettäis tässä meidän Let's Playssä. Ja tää voi ollakin aika lähellä, että me saadaan tää reuna vielä. Rupee tulee pimeä kyllä, että tässä ei nyt hirveesti enää niinku nää mitään. Senkin takia mä täällä laittaa ton korkkerin menemään tuolta. Tekee ehkä parempaa jälkeä meille kuin mitä myö ainakin tässä pimeydessä. Tää tästä tuohon päätyön asti, niin saadaan toi nurkka, mikä meillä jäi, niin se ruiskutettua kuntoon. Tosta laittaa tuota pitää tähän niinku kokota tosta noin ja sit laitetaan tästä menemään korkkeri tonne. Joo, mut tuota katsotaan huomenna. Nyt tuossa äsken tehtiin muutama kontrakti ja vähän äästyshommia ja sitten meillä on tuolla omalla pellolla niin on toi Deutschfahri on tuota tekemässä tai leikkaamassa heinää ja me tultiin tänne tuota hakemaan vähän tavaraa ja sit me tultiin vähän soppailemaan. Mä meinasin, että me myyään tää 4755 pois. Että tuota katsotaas paljon me tästä saatas. Korjataan se vielä tonnilla, niin mä saan sit rahaa. 78 000 tulis tosta. Myyään tää pois.
Noin. Sitten me mennään, sit me ostetaan tää 40-sarjalainen. Kaksivetosena, mä haluan sen 112 heppaa standard. Laitetaan tota... Laitetaan noin, ei tarvita... Hetkinen. Tossa. Nyt ollaan uuden saassa. Mitäs toi tekee? Toi on hyvä. Noin. Vilkkua tarvitaanko me? Missäs ne vilkut on? Tuolla. Tarvitaanko toiselle puolelle? Otetaan tätä. Tolle puolelle. Forestry ei tarvita. Me ei metsätöitä tehdä ollenkaan. Frontloaderi. Otetaan siihen ihan varmuuden vuoksi. Ensin se tuppi. Paljon maksaa, jos vähän viritellään. 24, 7,5 tonnia. Joo. 7,5 tonnia ja sit tulisi niinku 34 heppaa lisää. Joo, 146 hevosvoimaa. Tää mikä maailman nopein reaktori on, mutta ei se tainu olla se äskeinenkään. Toi meillä ei käy. Tuo on taas liian pieni kultivaattori. Tuo kärrykin on ihan... Ei myös sillä tehdä mitään. Mut joo. Laitetaan tää tota käyntiin. Tässä on mukavat äänet. Mennään tonne ja... Huolletaan tää, katsotaan että kuinka paljon... Me veikkaan tää maksaa joku 800 dollaria. 566. Ei oo paha. 31 kuukautta, 39 tuntia. Ajotuntia, joo. Mut joo. Mitäs me seuraavana sitten tehdään, niin... Me tota... Hitto muuten, minun pitikin kattoo. Saaks tähän tota... Ollaan ihan väärässä kohtaa. Laitaas tohon ruutuun ja katsotaan päästäänkö me tuon configurationiin uudestaan sisään. Siihen saa 3 pointin. Sitten 4 tonnia. No mut joo, sit me ei tarvi säällä ees taas. Tää välillä muuten nollaa nää sitten nää. Nää. Jo, otetaan se. Saadaan noin meidän tavarat, mitä meidän nyt pitää ostaa, niin kerralla tonne meidän maatilalle ja... Mennään tota tonne ja me tarvitaan tuota pöyhin, elikkä teder, missäs ne on? Tuolla. Siinä olisi 4,5-metrinen, 8-metrinen, 16 tonnia. 9-metrinen, 16 tonnia. 6-metrinen, 9-metrinen. Otetaan tuo kupon. Joo. Otetaan se. Ja sitten me tarvitaan windroweri tuolta. Tai jos 19 tonnia tai... Sitten onkin vähän kalliimpaa. Oliks kupotalla jotain? Liian iso. Toi ois kyllä hyvä. Tätä toi. Mm.
useimmiten käytän tätä samaa assin tätä. Tuo on 9 metrinen tai 8,4 metrinen. Nyt joo, otetaan nää tästä mukaan ja saadaan toi pöyhin tohon keulaan kiinni ja kippaako yhtään? Ei onneksi. Ja sen verran takapainoinen traktori, että sitten tuo karhotin tuohon. Ja mennään. Tai en tiedä mikä tuolla Windrow. Se on tai englanniksi, mut joo. Mut katsotaan kun päästään tonne maatilalle, että mikä siellä on sit meininki, niin mennään mennään vähän heinähommiin. No niin, nyt ollaan taas farmilla ja meillä on tuossa toi Deutschfahri on tuolla toisessa päässä tekemässä vähän leikkaamassa heinää ja ajattelin tehdä tähän tämmösen niin sanotun borderin, että tällaisen vähän niinku muurin, että mietin tässä asemalle puolella oleva osuus, niin tulee heinää ja sitten tässä oikealla puolella, missä tää Deutschfahri painaa tuolla, niin siitä me tehdään sitten säilörehua meidän tuleville lehmille ja ajattelin vähän, että kun tää puoli on ehkä vähän isompi nyt, tää säilörehupuoli. Vähän tehtiin tällainen borderi tohon, että saatas sitten ehkä siitä jopa vähän enemmän kuin noita heinää, niin mä tykkään tehdä sen seoksen vähän semmosena niin kuin että siinä on rehua vähän enemmän. Toiset laittaa molempia yhtä paljon, mut mulla on aina ollut vähän tapana, että me laitan sitä rehua vähän enemmän siihen, niin jotenkin se sopii mulle paremmin, ja sitten ja laitan siihen lisäksi vielä olkia sitten siihen täyteaineeksi vähän se, vaikkei niitä tarviskaan. Tosiaan vetään tää tällä karhottimella ja tai mikä tän nimi nyt olikaan, mikä toi Googlesta se. Ja vetään tää reuna ja sitten pistetään tuolta toiselta puolelta. Päästään, niin laitetaan tuo pöyhin menemään tuota toista reunaa. Saadaan sitten tässä vetää itse tällä koneella sitten vahtia näitä kahta muuta traktoria. Mut joo, mä ajattelin, että nää tehdään niinku tai noi heinät tehdään niinku mä paalaan ne ja sitten tän mä teen vähän niinku loose-materiaan, eli ajetaan se sitten tonne lehmätilan aumaan tää. Pitää liisata varmaan toi keruuvaunu ja sitten sillä vetää. Mä oon vähän ootellut, koska toi meidän rypsi alkaa tosta nousemaan, mut se nyt ei oo. Ehkä se ensi yönä sitten siitä vähän pompsahtaa, niin päästä sitäkin sit jossain vaiheessa puimaan ja niin. En mä oikeastaan tiedä
ehkä lasken tän tota. Nyt se tuolla pienkaistelee tuolta. Keräävät. Tää vähän ei oikein kunnolla toimittaa. Ei niin hyvin toimivaksi. Toinen, jota me on enemmänkin käyttänyt. Tää vähän jättää niinku tällaisia pieniä määriä niinku ottamatta. Mut ehkä se siitä. On renkikin jättänyt tohon tällaisen pienen kaistelun, se minun pitää käydä ehdottomasti vielä läpi. Taas tää tohon oikeeseen. Väylään noin. Tää vois lähteä tonne menemään ja hypätään tonne. Missäs meidän? Tää menee täällä ja hypätään tähän tota meidän uusimpaan raktoriin. Tää taas vähän parempi linja. Laitetaan noin päälle ja aletaan vetämään tätä. Muutetaan tämähän meidän heinäksi ja päässään sitten sitä siitä paalaamaan pikkuhiljaa. Nythän se onkin nätisti menee niinku näette kolme raktoria painaa menemään täällä pellolla kaikki samaan suuntaan vielä tällä hetkellä niin. Mut joo. Tätä. Niin. En mä oikeastaan tiedä, että mitä me nyt niinku teillä sanotaan. Vähän tällaista tylsän puolesta puuhaa ja katsotaan tuota, että mihin me päädytään tän videon osalta, mut mä veikkaan, että mä lopettelen tän kohta tähän ja tota seuraavassa jaksossa sitten näette, että kuinka paljon me saatiin mitäkin ainetta tuolta kerättyä tältä pellolta, että siinä mielessä ihan hauska nähdä kuinka paljon tästä tuli. Sellainen näköjään olkia oli vähän tuolla. Noin. Käännetään tää tohon. Tuolta noin tosta reunasta mukaan ja sit laitetaan tää vetämään. Enpäs laitakaan vielä, koska tää muuten pomppaa tohon väärälle puolelle, niin pitää ohjata tää pysyis tässä näette meidän niinku heinäpellon puolella. Niin mietin muuten sitäkin, että mie tosta niinku tosta reunasta, missä toi uudempi zondieri menee nyt, niin siitä vetäisin niinku sille, mie jakaisin tän pellon kahtia, mut en mie tiiä. Tää on ihan mukava kokoinen ja mukava muotoinen pelto, niin mie luulen, että jätetään se tällaiseksi. Ja onpa muuten pirun hyvin sopii toi tää pöyhin tähän niinku tähän uraan, mikä on jättänyt toi niittokone. Jotenkin tosi sopivasti toi sopii toi. Noin, käännetään tohon. Vedetään vielä tää aitan takaa tää pikkustrippi täältä. Saa sitten sellaista enemmän kääntösädettä tohon. Sitten se alkaa vetää tohon. Vähän niinku up and down. Noin. Käännetään tästä ton pihaan päin. Saadaan sekin nätisti. Nyt laite ylös. Varataan henkilöautoja. Sitten tuohon alas ja
Noin. Ja se lähtee sinne ja myönnähän sitten varmaankin seuraavassa jaksossa. No, kiitos kun katsoit ja ottakaa kanava seuranta, jos ette ole ottanut. Ja kiitoksia kaikille, jos jaksatte katsoa. Morjens!